planerointia tällä kertaa vihdoin ja viimein joulukitillä. Ja tää pääkitti on Student Planningin tommonen super minikitti. Ja sitten mulla oli Joyce Designin kahden sivun, en tiedä mikä kitti, mutta mun mielestä se kauppa on jo kiinni. Ja sitten mulla on yksi tommonen fullboxi arkki tossa. Ja sitten kuten näkyi, niin iso kasa sekalaisia tarroja. Niin. Nyt on vihdoin se aika, että mä rupean käyttää joulukittejä. Ja mä aion käyttää joulukittejä ihan siis joulukuun loppuun asti. Ihan vaan siitä syystä, että mä en pystynyt valita vaan yhtä ihanaa joulukittiä, millä mä olisin tehnyt sitten vaan jouluaaton. Tai edes kahta ihanaa joulukittiä, millä mä olisin tehnyt jouluaaton ja sitten sen ison tytön planneroinnin myöhemmin. Eli saatte nauttia jouluisista kiteistä nyt koko joulukuun ja tämän loppumarraskuun. Ja mä oon ainakin ihan super innoissani. Mä valitsin itselleni ihan mega ihania kittejä käytettäväksi. Ja niin, joo. Ihan ekaksi mä laitoin tonne ylös glitterisuikaleita. Ne on Planet Beautiful kaupasta. Ja sen tarrat on semmoista vinyliä. Ja ne on oikeesti, mä en tiedä jos joku muistaa, mut silloin, no mä ite on ollut 90-luvun lapsi, mut silloin oli niitä sellaisia muovisia tarrajuttuja, mitä pystyi vaihtelemaan niiden paikkaa. Sillä semmosella, se oli semmonen yhden aukeaman kokoinen juttu, missä pystyi vaihtamaan, mut mulla oli semmonen counter-hirviö. Niin noin vähän semmoista samantyylistä hassua, sitkeätä ja sähköistä muovijuttua, että ne kyllä jämähtää kiinni, mutta niillä ottaa kyllä jonkun aikaa. Ja tässä mä yritin mallata tota, että mä saan sen menemään suoraan noiden viivojen mukaan, mikä vähän hohtaa tosta paperista läpi. Ja tonne This Week -boksiin mä laitoin tollasen sydäntarra suikale lippujutun ruokalistaksi. Ja toi ruokatarra itsessään, niin se kauppa on jo mennyt kiinni, mutta mä laitoin sen vaan tommosen Little Things -suikaleen päälle. Ja sitten vesitrackeri 7 päivälle just mahtui jotenkin tonne. Noi on Sweet Bean Plants, oh my god. Rupee mennä kielisolmuun. Niin ne on tosiaan Sweet Bean Plants -kaupasta. Ja mä en tiedä saaks niitä enää, koska mä oon tilannut noi ihan mega kauan sitten. Mutta ainakin toi kauppa on auki, sen mä tiedän, koska mä seuraan sitä Instassa, hehe. Ja sitten sinne meni To Buy-lista, joka oli ainoastaan 3 päivän kohta kokonen, koska mä en usko, että on ihan hirveästi ostettavaa. Ja tossa Joycen kitissä tuli tommonen viikonloppubanneri, missä oli taustalla lumihiutaleita. Ja se oli tosi ihana. Ja alun perin mä mietin, että mä hengästyn, kun mä puhun niin nopeasti. Mut siis aluksi mä mietin, että mä teen ainoastaan tuolla minikitillä ja sit käytän vaikka washi tape tai jotain. Mut sit mä muistin, että hei hetkinen, mulla on jotain tarroja tuolla mun jouluplannerissa, jonka mä siis viime vuonna rakensin. Ja sit mä otin sen sieltä hyllystä ja otin ne tarrat sieltä pois ja siis oikeesti mä löysin varmaan jonkun 0,5 sentin joku paksusen kasan tarroja sieltä. Niin mä nyt yritän käyttää niitä pois. maanantaille, kahvimaanantai tietenkin, toi kuppi on Toffee Bananasilta. Ja sitten pieni to-do-lista. Ja sitten fullboxi ja puoliboxi meni tonne alas ja siellä on Jeminan tonttutyttö. Koska meillä on yhden lapsen toi luokan pikkujoulut. Ja sitten ton fullboxin päälle mä laitoin tommosia pikkulistoja. Toinen oli, että mun yhdellä lapsella on harrastus ja toinen on, että pitää muistaa sille välipalaa kouluun, joo. Ja tiistaina on myös pikkujoulut, silloin on mun esikoisen luokan pikkujoulut. Eli meillä on 2 iltana menemään sinne koululle samaan tilaan, osittain samojen ihmisten seuraan. Mua vähän ärsyttää. Mut joo, ja sitten toi vaaleanpunainen laatikko on, meillä on lapsilla iltakerho. Mun pikkutyttö siis on seurakunnan kerhossa. Ja nämä seurakunnan tädit, tai nämä kerhon tädit, seurakunnan tädit. Nämä kerhon tädit on muutamia vuosia jo pitänyt tapana, että ennen joulua niin ne pitää semmoisen iltakerhon, että sitten
aikuiset saa semmoisen 2 tunnin vapaa hetken, vaikka sitten joulupukin hommia hoitaen. Ja niin, jei. Noin foilatut sydämet on Student Planning kaupalta. Ja nyt hei, nyt voi aloittaa joulu countdown merkinnät. Mulla on 2 arkkia noita, kuinka monta päivää tai kuinka monta yötä jouluun on. Toinen on Student Planningilta ja se menee mun siihen kuukausi aukeamaan. Ja sitten on tää Lucinda Charlotte Designin arkki, joka on sitten tässä TNS:ssä. Ja oh my god, se tarkoittaa oikeasti sitä, että keskiviikkona silloin alkaa toi laskuri, toi alkaa 25. päivästä. Oh my god! Mut joo, näin. Niin, se sieltä se joulu tulee. Kaikki on varmaan hirveästi nyt Black Fridayn aikana hoitanut tontun tehtäviä. Minä ainakin olen yrittänyt, mutta vielä tuntuu olevan tehtävää. Sitten tiistaina mä laitoin fullboxin. Ihan vaan siksi, koska mä en aio tehdä tiistaina oikeasti yhtään mitään muuta kuin käydä suihkussa. That's it. Siinä on mun tiistai. Ja sitten tommonen ohut suikale. Pitää muistaa välipalaa toiselle lapselle. Ja sitten tosiaan on ne kerhot. Ja keskiviikkona on sitten to-do-lista ja fullboxi siihen, koska nyt ei oo suunniteltu siihen mitään. Ja toi on Pandabird Designilta toi puolikas tommonen laatikko, mikä tuossa vasemmalla näkyy. Mä nyt en oikeesti tiedä, miksi mä kutsun sitä. Tommonen pitsilaatikko. Ja se oli sitä varten, että mä teen ruokalistasuunnitelman siinä päivänä. Ja mulla ei ollut puolivokseja muuta kuin noin 3 kappaletta, mitkä tuli tuossa Student Planningin minikitissä. Niin mä otin tosta Joycein noista arkeista, siellä oli tommosia washi-juttuja, niin mä otin sieltä sitten puolivoksin kokoisen ruokakauppaa varten. Ja sen alle sitten laitan jonkin laisen tehtävälistan. En muista kuinka monta sydäntä siihen meni. Siihen meni 4. 4 sydäntä siihen, että saa sitten niitä juttuja hoidettua. Ja niin, mikäpä siinä. Sitten sinne fullboxi, koska siinäpä se päivä olikin. Tuollaisesta Mambin seasonal tarra paketista mä otin ton tommosen Mason Jar purkin, missä on joulukuusi sisällä, koska vaikka mä tykkään tosta fullboxista ihan hirmu paljon, niin mä halusin, että siinä olisi ehkä jotain kuvioa, niin näin saa tehtyä kuvioituja fullboxeja. Tadaa! Perjantaina on siivouspäivä, ihan niin kuin aina, ja sinne mä laitoin ton 7 tavan listan, ja sitten tuossa kitissä tuli tommosia minisanoja, mut ne nyt... Ja mä tanssin tossa muuten tälleen ansiosta rasiaan. Jos te näette outoja käsien liikkeitä, siis kaikkea muuta kuin tarrojen sivuille laittamista, niin se on tanssimista. Mulla oli musiikit kovalla samalla, kun mä tätä planerointia tein, ja välillä sieltä tuli niin hyvä biisi, että mä en pystynyt hillitsemään itseäni. Joo. Mutta tosiaan tuossa Student Planningin kitissä tulee joitakin sanoja, mutta ne nyt ei ihan hirmu moni osunut kyllä meidän kohdalle, koska siellä oli deitti-iltaa ja palkkapäivää ja kaikkea muita tommosia, mutta toi pyykinpesuhomma siellä oli. Ja sitten sinne meni tommonen label-tarra, koska silloin on mun esikoispojan taekwondo. Ja fullboxi meni sinne, ja sitten jossain vaiheessa mä laitan sinne, no nyt, tadaa, tommoset 2 pientä ilmapalloa. Mun miehellä on pikkujoulut silloin, niin mä merkkasin sen sinne. Se tarkoittaa sitä, että lapset menee suht aikaisin nukkumaan ja mulla on oman ajan ilta. Jei! Ja sitten lauantaille 3 tapan lista, koska silloin hoidetaan kynnet ja silloin kuvataan videoa ja sitten toivottavasti myös jossain vaiheessa, kun mies herää, niin editoidaan video. Ja siinä se meidän päivä sitten oikeastaan meneekin. Mä ajattelin ottaa ihan chillisti. En tiedä, missä kuosissa mun mies on lauantaina. Ja leffa-ilta sitten totta kai. Ja sunnuntaille mä laitoin fullboxin. Ja noin. Fullboxin ihan sitä varten, että nukutaan pitkään. Pieni tehtävälista ja sitten toi Family Day on tosiaan Mambin mom-vihkosta.
sinne pidetään ehkä joku, jos vaan ilmat sallii, niin joko niin, että mennään kaikki ulos yhdessä, ja sitten jos ilmat ei salli, niin sitten me vaan istutaan olkkarissa ja katsotaan telkkaria koko päivä, niin kuin viime viikolla taidettiin tehdä, ja se oli oikeasti tosi kivaa. Ja sitten, koska mä en halunnut, että toi läppä jää tyhjäksi, niin mulla on viime, mun mielestä nämä on viime vuodelta, tommosia Linospotsin tarroja, millä mä sitten koristelin ton alaosan. Sitten mä laitoin siihen ton tommosen puoliboksin kokoisen washi-suikaleen ja toin Emelys Planner Shopista toi banneri. Ja mä laitoin sen tohon sitä varten, mä voin kirjoittaa siihen sit jotakin. Mä en vielä tiedä, mitä mä siihen kirjoitan, mut jotain. Mä tykkään lisäillä jotain sanoja. Ja sitten tossa noissa arkeissa oli tommosia pikkutarroja, niin mä vaan heittelin niitä sinne tänne, jotta toi näyttäisi värikkäämmältä toi yläosa. Ja nyt mä revin tarrat tosta reunalta ja esittelin teille, että miltä tämä nyt sitten loppujen lopuksi näyttää. Noin. Tohon vielä on pakko laittaa jotakin, koska se jäi niin tyhjäksi. No mä laitoin tommosen Joissin jonkun suikaleen, en nyt muista minkä suikaleen, porosuikaleen, jei! Ja sitten vielä loppuosa tosta viikosta, noin. Ja kiitän seurasta, nähdään taas, heippa!